Ja tämmönen katujuttu tapahtui. Eli mun paras kaveri retkettää kadulla. Mä kiersin sen kaukaa, en katsonut silmiin. Ja näin pois, mä ajattelin, että täällä on. Se oli siitä. Menin omalle tarinaan. Tämmönen pikkupoikien katupeli juttu tapahtui. Eli pikkupoikat pelaa kadulla. Paikalliskamppailu, viimeinen minuutti, rankkari. Ja näin kävi Edinburghin Darts'ssa. Viimeinen minuutti, peli oli 0-0, viimeinen minuutti, rankkari meille. Antti maalissa, mun paras kaveri. Frank Sose, mun paras kaveri. Pervanen Hetemäen. Mun paras kaveri. Totti, mun paras kaveri. Antti maalissa, mun paras kaveri. Ai niin, sitä ei pitänyt sanoa. No, sitten Frank Sose, meidän kapteeni. Oli määrätty rankkarivetäjä. No, minä, tosi nopea ja todella terävä, erittäin hyvä rankkarivetäjä, kun olen. Menin Frankin luo, Frank, you fucking bastard. Ei, otan pallon sen kädestä, Frank, okei, miksu? Do you think you totti? Näin poispäin, pistä sisään pallo pilkulle. Mä tiesin, Antti oli fucking bastard. Että jos se aavistaa oikein nurkan, niin se pallo osuu ylärimaa ja pomppaa yli. No, sitten. Frank Sose, meidän kapteeni, oli puupään. No, minä, määrätty rankkarivetäjä, kun olen. Menin Frankin luo, Frank, tää ei oo mikään liputtelupeli. Ja no, pallo pilkulle. Otin vähän pitemmän vauhdin kuin normaalisti. Annan Antille aikaa hypätä. Tuu palloon. Frank Sose. Frank Sose. Frank Sose. Sitti ylärimaa. Tämä oli mun ajatus. Pikkusen saman aikaan, kun pallo lähti mun jalasta. Aivan fantastinen suoritus. Se oli kuin, hei, muistan elävästi. Se oli kuin hidastettu se tilanne. Pallo leijalle, kukukoppi. Ja Antti retkettää nurkassa, katsoo palloa. Haatsin fanit retkettää nurkassa, katsoo palloa, suu auki kaikki. Pallo osuu ylärimaa ja pomppaa yli. Ja näin pois, mä ajattelin, täällä on. Mä toivon, että Frank Sose olisi nielassa. Mä olin sisään. Peli päättyi 0-0. Matsi päättyi, mä olin aivan täällä luokkeesta. Menin kukukoppiin, vähin äänin. Manageri katsoo pallon. Ja manageri tulee mun eteen ja sanoo, you fucking Sose! Se oli siitä. Menin omalle tarinaan, että miksi pitää kirjoittaa tonne. Sitti, hit, hist, sitti, hit, hist, sitti, hit, hist.